Jouset. Ei ne oo. Vai on, ei kun on ne aika joo. No ne menee periaatteessa kiinni toisiinsa sitten, että ei se varmaan vahinkoa aiheuta. Tää on pääasiallinen kaatovoima. Nyt vaan antaa periksi tuolta ylhäältä. Rupes. No niin, nyt on aika kires. Joo, ja nyt on niin, että antoi periksi siis jo. Paras nyt sitten, Juuso. Täältä näkyy, kun rupeaa olemaan sormelle paikka. No nyt lähtee. Vai laitaanko kiilaa? Ei tarvitse. Nyt kato. Joo. Ei nyt sinne minkä piti. Niin, puitten välissä. Kyllä juuri meni siihen, mikä piti. Kannatti ottaa ne rappusat